suhonen oli Suomessa. Elefantti Antti oli norsu sirkukseen. Ja hyvin hän tunsi siilisuhosen. Korilla. Siilisuhonen asui ennen Tunkiolla, mut kivitalo siihen sitten rakennettiin. Nyt Siilisuhonen asuu talon ullakolla, mut ei se ole oikein onnellinen maa. Jälleen oli ollut sirkuksessa näytös, ja elefantti Antti oli väsynyt niin. Ihmisiä kummastutti elefantin käytös, kun elefantti Antti oli väsynyt niin. Elefantti Antti maahan painautui, ja silloin hyvän haltijan näki hän. Elefantti Antti siimet selkään sai, ja korkealla Antti nähti lentävän. Katsoi halkopinon alta ja ajatteli, aika minun lähtiä on. Myös Siilisuhonen sai siivet haltijalta, ja nyt on olo suhosella huoleton. Elefantti Antti ja Siilisuhonen, nyt on heillä koti yhteinen. On Siilisuhosella oma komposti, ja elefantti Antilla on savanni. Eikö sõprus ole ju asjad, et mida sa saad nagu mingi osta ja kinkida ja anda, et...